Oi, nyt kannattaa todella liittyä Hyvinvointia kuppiin uutiskirjeen tilaajaksi. Kaikkien tilaajien kesken arvotaan tämä hieno palkinto, missä on ruokakuppi. Sitten täältä löytyy Val Plus Pentu ruokaa ja Val Maxi Pentu ruokaa. Lisäksi kakkapusseja, kynä, mittakuppi ja tällainen erittäin hyvä tassuvoide. Tassuvoide vielä kaiken lisäksi. Eli tämän koko paketin voitat, jos tilaat uutiskirjeen. Meidän uutiskirjeen tilaajien kesken, jotka ovat tilanneet marraskuun loppuun mennessä uutiskirjeemme, niin osallistuvat automaattisesti tähän tuotepaketin arvontaan. Eli jakakaa ja tutuillekin tietoa tästä uutiskirjeestä ja liittykää itsekin uutiskirjeen tilaajaksi. Saatte paljon vinkkejä koirien ruokintaan ja hyvinvointiin liittyen sekä tosiaan näitä arvontoja meillä aina aika ajoin sitten on johon osallistunut automaattisesti.